Mikä tossa? Olen toinen, hyvä. Toinen naudis. Hyvä. Hieno vaikki. Voi toinen. Okei, okay. Joo, toinen menee tonne. Stanneis. Vitu hieno. Okei, okay, mä en pystynyt ottaa niitä rahoja, mulla tuli vähän hoppu. Sitten hyökkäsi. Toinen äijä tuli. Toinen tulee myös. Missä on? Aa. Okei, mä hupsil kamoa, mitä vois ottaa. Ei, se oli. Tässä ne. Kaksi tiimiä, kolme playeria. Eli se on 2-1, 2-1. Se on just siellä. Suoraan eteenpäin sinne. Kyllä. Yes, yes. Hyvä. Yes.